Moi! Me ollaan täällä uuden musiikin kilpailun väkkärillä. Tuolla on Raiko, joka laittelee merkkareita. Tuossa on Osmake, joka juo kahvia. Meikä on tässä Arttu kuvaa. Mennään katselemaan vähän tälle, miltä tää näyttää noin meikä. Makeup. Meikki. Tuolla. Siellä on hyvät ne. Terve. Mitähän tää onnistuu tää? Varmaan selviää. Tuo, arvaa, niin kuin läpi pitäisi juua. Tää vähän kuuaa vaan. Finrexii. Vai oliks se siinä aikas, sen jälkeisestä? Ei oikein voi tietää. Tässä hieno on se, että me ollaan täällä jäähallilla ja meillä on hyvä fiilis ja kaikki tuntuu olevan hyvin. Ei muuta kuin tervetuloa huomenna. Huomenna nähdään.